Siitä mä haluan tulla seuraavaksi lisää. Terapeutti Ville, tai ehkä mä voisin tässä kohtaa jo sanoa, että mielenterveysministeri Ville, joo. koska nyt manifestoi. Joo, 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 jo, toi on hyvä. Sä olet ollut raittiina nyt kolme vuotta. Itse Ka asiassa kaksi puoli. Kaksi puoli. Joo. Sä olet ollut raittiina nyt raittina kaksi puoli vuotta. Joo. Mä haluan kuulla tästä lisää. No niin, mistä sitä lähtis puhumaan? No minähän on siis, mä oon 38 nyt, niin. Minkä ikäinen muuten Mä oon 28. Huippu. Sulla on ihan huippuikä. Onko tää huippu? -ikä? On. Siis tuo on niinku sellainen oikein niinku nykyajan niinku itsensä hakemisikä. Ai, joo. Siis kata, kun mä aina pienenä ajattelin, että 28 on se ikä, kun sun on kaikki selvillä ja silloin se just oot äiti. Se on varmaan jotenkin jäänyt mun mieleen sen niin. takia, että mä muistan sen iän mun omasta lapsuudesta, kun koulussa kyseltiin aina, että minkä ikäinen sun äiti on. Niin oli. Ja sitten oli aina. Nyt se ei ehkä enää Hei. Mutta siis minä kun olin nuori, niin se oli sitä aikaa, että, että juotiin tosi nuoresta pitää niin tosi kovat kännit aina. Ja se oli, mä oon Kuopiosta kotosi. 16-vuotiaana niin melkein joka viikon loppu lähettiin ja mentiin jonnekin jonkun luo tai torille tai mihin ikinä vaan. Ja sitten joku osti hirveellä juomista ja se oli semmoista niin 90-luvun nuoruutta. Ja jotenkin se, sitten mä sain sen lapsen nuorena, niin se väheni tosi paljon. Mutta sitten se tuli tietyllä tavalla takaisin minun elämään, niin kuin, kun mä rupesin ehkä. Ja minä olen aina ollut niin addiktiivinen ihminen sen kanssa, että jos minä rupesin juomaan, niin sitten minä olin humalassa lopuilla. Mm. Ja ne oli niin todella harvinaisia kertoja, missä minä olisin ollut jotenkin niin kun, jos mä nyt pari kertaa kuussa lähdin jonnekin, niin se oli aina että on niin kuin liian kännissä lopuksi. Ja no se meni niin kuin jonkin aikaa, kun oot nuori. Musta tuntuu, että niin alle, alle, 25 tolleen, niin en mä aamulla huomannut mitään. Mutta sitten alkoi niin kuin painaa enemmän ja enemmän. Ja, esim. meidän parisuuden riidat tuli tosi paljon niin kuin joko siitä alkuillasta tai sitten lopuksi, kun on semmoinen lasku ö, mölinä olo päällä. Ja ja minä olen ehkä nähnyt vääränlaista alkoholin käyttöä. Minkälaista alkoholin käyttöä sä nähnyt? No siis me, meidän niin semmoista hirmusuomalaista. Niin tiedätkö, että aina oli niin liikaa se kerta-annos. Mm. Jotenkin mä aluksi ajattelin, että no minä en tule semmoiseksi, mutta niinhän siinä käy aina. Että se melkein tarttuu se sama tyyliä. Ja... ja varmaan en ole missä ikinä sanonut, mutta minulla on niin kuin sitten kun mä olin sitten 30, niin sitten jo, joskus joku on sanonut mulle, että, että sulla on niin tuo tyyli juo alkoholia. Sitten se alkoi niin painamaan minua tosi paljon. Yeah. Ja minä olin niin jotenkin, hirveitä morkiksia otin niin kuin koko ajan. se siis oli ihan järkyttävä. Ja loppupeleissä minä olin semmoinen, että jos mä join vaikka neljä kaljaa, minä heräsin yölle ja olin semmoisessa morkiksessa, että elämä on pilalla. Ja se oli ihan älytöntä. Siis niin kuin, mä en tiedä, miten mä kestin sitä pari vuotta. Oliko tämä, että joku on sanonut, että sulla on hölmö tapa juoda, niin oliko tämä nyt vähän niin kuin kaunistellusti oli, sitten oli. Sanottu, siis semmonen, että se niin kuin, oli että, miksi, niin, minkä takia niin, Miksi pitää noin. Humala, mm, mennä. Joo. Niin. Ja selkeästi vaikutukset oli enemmän mie mieleen kuin, Joo, kuin jo. fyysisiä. Joo, mä oli, aina tosi urheilullinen. Ei mulla on niin siinä puolessa ollut mitään. No oli, ke kerran itse mä olin yhillä polttareilla ja sitten mä satuutin itseni. Mun jalka meni sille aika huonoon kuntoon, kun mä olin humalassa kaatunut. Ja se oli kans yksi semmonen, että ei siis mitään järkeä tässä on ja ja, ja kaikkea, tosi normaalia niin Suomessa, mutta oikeasti ihan hirveä haitallista. Sitten mä rupesin miettimään joskus vähän päälle kolmekymppisenä, että et periaatteessahan sitä voisi humalassa vaikka lyödä päänsä ja, ja, ja se oli siinä. Ja niitähän sattuu. Ja... Enti sitten se kierre niinku mä ehkä jonkun kaksi-kolme vuotta muutin Tampereelle kuusi vuotta sitten, niin siitä lähtien rupesin miettimään, että tämä loppuu joku päivä, tämä loppuu joku päivä, tämä loppuu joku päivä. Ja, ja, ja. Mutta se oli semmoista niin kuin loppu, semmoista outoa, niin kuin, että ei pysty vielä. Mm. miten sitten pidetään hauskaa tyylistä? Sä vähän niin kuin silleen, että sä mm. roikut sellaisessa huonossa parisuhteessa, niin. mistä ei halua vielä päästä irti, mutta sä tiedät, että jossain vaiheessa siitä Joo. on pakko päästää irti. Sitten oli, se oli niin kuin juhannuksen aikoja, kolme vuotta sitten. minun, minun vaimon kanssa oltiin juteltu tästä tosi paljon. Meillä on niin yhdessä paljon mentiin aina. Ja... Sitten mä sanoin mun vaimolle, että silloin juhannuksena, että mä en muista oliko juhannus vai jälkeen vai ennen, mutta yksi päivä, että nyt mä lopetan huomenna loppuun. Tämä on viimeinen kerta, kun mä juo ikinä alkoholia. Ja sitten se ei maistunutkaan enää. Ja sitten mun vaimo sanoi, että no hänkin lopettaa kokonaan. Ja kun on niin pitkä ollut yhdessä, niin me on niin yhdessä eletty. Sitten viikon päästä siitä mun vaimo sanoi, okei, okay, nyt on lopetettu juominen, niin nyt hänellä on yksi haave, että me ruvetaan vegaaneiksi. <coughs> Mä oon silleen, että no kyllä se käy. Kun me oltiin vähennetty lihasyömistäkin ihan hirveästi jo. Samaan viikon sisään sitten kaksi isoa palikkaa elämässä. Sitten alkoi se lopettaminen. Kos Mikä sehän, se sehän, on, sehän on semmoista, että sä aluksi niin kuin ensimmäisen kuukauden oot niin ihan innoissa siitä. sille vitsi, tää on helppoa, on hauskaa. Sitten alkaa hiipimään, tulee syksy. Sä laitat saunan päälle, sä mietit mielessä. Se on perhana se alkoholi on syöpynyt sun mieleen niin kuin ne kuvat. Ne se hetket. tietty mm. olut, se tietty viini. Sitten sulla alkaa olla semmoisia vähän niin kuin nykimää, että perhana, että tämä ei ollutkaan niin helppoa. Sitten vähän niin kuin parisuhteessa on silleen, että ennen on aina humalassa vähän rakasteltu ja tälleen, niin yhtäkkiä saat silleen, että äh, nyt selvinpäin kaikki tässä elämässä kahdestaan ja kumpikin on vähän silleen toisia, toisiaan, että mitä tästä tulee. Ja, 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 ja. Ai, se oli jotenkin... tiedän tunteen. Mä olin se... vuoden harrastamatta seksiä sen jälkeen, kun mä tuossa raitistuin, koska mä en tiedä miten se tehdään siellä. <laughs> voi, voi sanoa, että kuinka monen suomalaisen parisuuden seksi niin. isolta osin on siinä viinipäässä. Varmasti aika monen. Hmm. Mutta siitä voisi tehdä iso jutun myös, että se myös tuhoaa parisuhteen seksi-elämää, se viini, alkoholi. No sitten, sit niin kuin hiljalleen. Sitten alkoi semmoinen vaihe, musta tuntuu niin tyyli kaksi viiva kuukautta vielä puoli vuotta, että oikeasti opettelin, että mitä se on. Sitten oli sitä kipuilua. Ja... Mitkä kohdat oli sulle niitä vaikeimpia? No se oli onneksi syksy, mutta mulle oli niin kuin... Mulle oli niin kuin... Mä esim. jäin pois semmoisista niin kaveriporukan bileistä, mitä on ollut. Mulla oli semmoinen kaveriporukka mikä kanssa me nähdään joka vuosi Kuopiosta työkavereita ja hirmu kivaa jengiä. Aina vuokrattiin mökkiä ja ryypättiin pari päivää jossain. Ja... Sitten mä en pystynyt menemään sinne. ne sanoo mulle, että miksi sä voit tulla. Mikä sieltä tuli kuitenkin se tuki. Niin, sitten mä sanoin, että mä en pysty tulemaan. Että mä, mulla on niin rankkaa olla siellä, kun te viette niin hauskaa. Ja minä en, en nyt tee sitä. Sitten mä menin seuraavana vuonna sinne, ja yksi toinenkin niistä oli lopettanut juomisen. Sitten mä olin silleen, että ei, se ei haitannut yhtään. Ne sanoo mulle kaikki vaan, että, että kukaan ei puhunut siitä. Ja ne oli ihan taasin mun niin kuin, takana. Mm. Miten se sujuu, kun sä menit sinne sitten vuoden päästä selvinpäin? Meillä oli ihan älyttömän hauskaa. Mm. Ainoa se, että minä olin oppinut arvostamaan yöunia, että Mä menin tyyli yhdeltä nukkumaan hotellissa ja kaikki muut valvoivat. Mulla oli oma huone. <laughs> no, mutta niin... Öö, siis, ja jotenkin se, sitten se alkoi niinku helpottaa, että mä sanoisin, että eka vuosi oli semmoista niinku jonkunlaista hakemista. Nyt minä on niinku niin onnellinen siitä. Mulle se ehkä mullistavin niinku yksittäinen asia oli se, että multa hävisi. Se on, ne on jotenkin vaikea sanoa, mutta tiedätkö niinku, kun käyttää alkoholia, niin se vaikuttaa sun ajattelu enemmän kuin ikinä luulisi. Ihan semmoinen peruskännäilykin. Että sä alat niin kun elämää, silleen, sille, että nyt on viikko ja sitten on perjantai. Ja sitten on lauantai, kun se etenee, niin sitten pitää lauantainakin vähän ottaa. Sitten sun ajattelumaailma alkaa mennä semmoisesta että arki ei ole enää niin merkittävää. Koska sun arkinen mieliala laskee, kun sä vedät kännit. Ja sitten kun sä oot yli 30 tai jo 25 kiitos, tai mitä onkaan. Niin kun sä oot hirmukännit, niin sit se, se normaali olo tulee ehkä keskiviikkona. Ja nyt kun sä lopetat juomisen, niin yhtäkkiä sulla onkin semmoinen olo, että kaikki päivät on aika siistiä. Mä en enää nykyään mieti, että oi sunnuntai tai maanantai tai niin sen puolesta. Kaikki päivät on kuin niin vähän samanarvoisia. Se on musta ollut tosi kivaa. Se on ihan mielettömän ihan että yhtäkkiä elämässä on seitsemän päivää viikossa oh. elettävänä. On. Ja sitten muistaa kaiken. Hmm. Sitten parisuhde on kyllä niin kuin tullut tosi paljon syvällisemmäksi. Mikä sä uskot, että on ollut siihen syynä, että se suhde on syventynyt? No koska nyt kun keskustellaan joku asia läpi, niin se keskustellaan aina niin kuin semmoisessa tilassa, että sä muistat sen ja se vaikuttaa. Niin kuin vieläkin sanotaan, että elää, jos sä käytät alkoholia, niin elä juo edellisenä päivänä, eläkä samana päivänä. Tai mielellä elää sitäkään edellisenä, koska se humala tai krapuula, niin ei vaan tartu samalla lailla se muutos. Et kyllä niin kun... ja sitten loppupeleissä nyt voi jo sanoa, että ei se ole niin kummallinen juttu. Mulla on semmoinen olo nykyään, että ei tässä ole mitään. Tämä on niin kuin luonnollinen tila. Ja ehkä semmoinen suurin kiihko siihen, että se pitäisi saada kaikki maailman ihmiset lopettaa alkoholin käyttö, on vähän loppunut. Mutta mä myös näen nykyään, Mä itse kutun sitä hölmösti matrixiksi sitä suomalaista alkoholimaailmaa, missä kaikki liittyy alkoholiin, niin kuin, siis ihan kaikki liittyy alkoholiin työpaikoilla ja illanvietoille, viet parisuhde, startit ja kaikki on vaan alkoholista kiinni, niin, niin jotenkin se aina ihmisille puhua siitä, että kun sä lopetat oikeesti, niin, kuin oikeasti, niin sit sä katot sivusta sitä, että ei hitto, siellä ne jatkaa sitä samaa settiä. Miten porukka jaksaa vettä tuota <sum keeper> vielä viisikymppisenä? Joo, se näyttää tietysti. Ja kaikki niin, on kontrastissa. Mm. Riidat, erot, väkivallat, niin aina on se alkoholi siellä. Mm.